Remo täällä ja MMUssa kympissä matkamestaruuteen sarjassa painetaan kutosdivari loppuun, ne nostaan sinne vitoseen. Tiimiin saattaa tulla jotain muutoksia, katsotaan kohta, koska täällä on lahjoitus, jolla aloitetaan video. Ja se tekee tämmönen herra kuin Crayon Gamers 99, Emil Hakala, toinen lahjoitus tältä erää. Ja se tulee tähän osa kymppiin vilpittömästi näköisellä koko prosessin eteneminen. Ja tässä se kysyy, että voiko näyttää jengi videolla, niin mullahan on ihan liikaa niitä kavereita, niin ei siellä kaikki näy, eikä myös tätäkään, jotenka pitää laittaa se screenshotti siitä jengistä, kun eniten näästä ja nyt hän ei sitten ehtinyt. Mutta me katsotaan tää lahjoitus kuitenkin, ja tässä se teille tulee. Palat, Johansson, Jokinen, Cogliano. Ja tuolla noin 7,5 tonnia, eli tässä on noin 11 tonnin arvoinen lahjoitus. Eli siis kaiken realismin nimissä siis ihan täsmälleen sen arvoinen lahjoitus, mitä mulla on esimerkiksi coinseja tällä hetkellä täällä, että siltä pohjalta. Mutta toisaalta pitää kyllä sanoa, että mun jengi on kyllä sen tasoinen, että en mä sinne näitä pelaajia myöskään laita. Tää on aika lailla ihan synergiasyistä johtuen nimenomaan. Vai kokonaisuuksien perusteella se voisikin olla mahdollista, niin tää on nyt synergiajuttu. Crayon Gamers 99, kiitos. Tästä erittäin paljon. Hyväksytään vaihtotarjous. Jatketaan eteenpäin. Joten kutosdivari jatketaan loppuun, sillä vaihdoin Pukestadin paikalle taas Sharpi. Mä oon nyt vähän poukkoonut tuolla mun tiimin sisällöllä vähän sinne tai tänne noitten mun tietyn kahden pakin suhteen, että ketkä sinut oikeesti pelaa, mutta se Sharpi vaan, kun sillä on se DR-synergia, niin tuntuu pikkasen paremmat kuin Pukestad siellä, vaikka se onkin sitä kokoa sillä Pukestadilla vähän enemmän ja se on vähän ulottuvampi, mutta silti niin kuin yleensä pelillisesti. Se on vaan tunnetta nyt siltä, että pomppii. Nehän on lähtökohtaisesti aika saman tasoisia, niin en mä ihmettele, että siinä saattaa olla semmoista pienettä vivahde-eroa suuntaan tai toiseen. Mutta tässä nämä kaksi vikaa peliä. Te näitte, että siellä oli 8 pinnaa, kun 12 tarvii divisioona mestaruuteen tässä kohtaa. Eli 2 peliä vähintään. Ja katsotaan, jos tässä nyt tulee pistemenetyksiä esim. Jantsa 20 vastaan. Tiimin nimi Manse. Toi on Keith Yandle. Sehän nää, mitä tästä tulee. Mä nyt on yhden pelin tänään pelannut siitä toi monta tuntia aikaa, mut muuten aika kylmät kädet tällä hetkellä. Syksy on jo aika pitkällä tässä näin, ja kyllä sen tuntee, että jos ei sitä lämmitystä pidä huoneessa päällä, kuten mulla ei ole vielä päällä, niin kyllä sen tuntee siinä, että vähän alkaa käsiä ja pikkuhiljaa kylmää tässä. Köyhäkö? 12-0-11-11. Toi on kyllä ihan BS-sää. Mua yritetään hämätä sillä, ei se muuten olisi näyttänyt noin statsit, tää on oikeasti kovaa äijä. Ai ai, siinä kyllä vedettiin määttä vipuun ja se on rystyveivi näin. Tossa noin, kun on pelattu. Mitä on pelattu? Ei näytä peliaikaa tossa, vaikka näyttää maalintekijä ja syöttäjä. Eikö se pitäisi olla oleellinen osa se peliaika, että paljonko on pelattu? Noin 11.10 oli pelattu. Ja Talbot nappaa. Joo, siirtorangaistus. Okei, tästä YVlle. Se jatkuu todennäköisesti, tai no saas nähdä mitä tästä käynyt, mutta toisessa erässä siellä on pulkkinen aloitus, eli tässä tehdään näin. Ja sen perusteella Kaboriko keskellä tekee sitä aika lailla pomppivan maali, mutta 2-0 kuitenkin. En tiedä mitä tossa kävi. Näytti vähän siltä, että meni jostain maalivahdin kainalosta, mutta vitsi se olisi realistista silloin, jos se menisi jostain kainalosta taas vaihteeksi. Joo, joo, Kessler. Heittäydy taas. Ja näin eka erä oli siinä. Ihan jäi se meininkin 2-0 tilanteessa laukaukset 13-6 hyökkäys oli aika tuplaten, että no, mutta ei voi sanoa, että kaksinkertainen johto sit kuitenkaan, koska ei voi jakaa nollalla. Hehe. Matikka ei nyt parhaita. Shit. Shit. Ja se on maali. Ois pitänyt tulla maaliin, että vitsi mikä useminen tossa viivalla siis suorastaan niinku. Oi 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 oi. Ja se... Miten se oikein lujutti ton? Miten se teki sen? Noin pienestä kulmasta ja maalivahti vaan ihmetteli, että se olisi tommonen maalitus oikeesti elämässä, niin kyllä sanottais, että Aikkel on kyllä tarkin kuti ikinä. Siis tää. Joo. Tää kyllä pelaa jollain NHL 16 pakalla. Tuntuu siltä. Tähtäisin länkeen jonkun snaipin. Ja siellä rebound taktiikka, mutta kun ei. Ja oikeesti, jos tää on NHL 16, niin tää jätkä niinku varmaan johtaisi mua vastaan ihan helposti. Joo, Helmi, se on kuulkaas maali. Ja se tuli sieltä sisään. 3-1 kuitenkin. Mut sinänsä kun miettii, niin on tää ei kyllä yllättävän kova. Jos tää niinku NHL 16, niin tää jätkää niinku helposti ykköstivärimeistaritasoinen. Siis tuntuu siltä. Silti Nykvist
Joo, Andersen, kattokaa nyt tota jätkää. Mitä? No, ei saanut sitten mukaan siitä. Se on kuulkaas kavennusmaali. Se on kuulkaas kavennusmaali, se näkee kyllä. Paikan antaa. Jätkät hei. Siinä, mutta oho, oho. Ei tullutkaan. No niin, YV tulee kuitenkin. Tää on kyllä tiukka peli, pitäis nyt, hei. Ratkaista tää. Aha, siellä pidetään. Pidetään sitä meininkiä, että tästä se iskeytyy. Noho, Lidlhan pamauttaa heti putkeen, no niin. Kolme maalin johtoja, noin vähän jäljellä. Joo, se tulee maaliin sieltä. Näin ton. Rebound taktiikka toimii. Kyllä sitä joka peli melkeinpä kerran tuo toimii. Joo. Joo, vähän pyörittelin sit pois siitä, mutta varmaan vähän yritystäkin oli onnut tässä jossain vaiheessa, kun tää repesi tähän loppuun ihan huolella. Noin, se oli siinä. No, nouseminen on ainakin varmistettu, että otetaan tähän se toinen peli vielä, että mä nyt mietin, että jatkossa kolmatta peliä ottaa ja tähän, jossa niinku siis oikeesti nousu on joka tapauksessa varmistunut, että voisihan tästä niinku vähän kelailla joka tapauksessa. Hyökkäys taas A. Okei, laukauksia tulee paljon. Niin, se on se rebound taktiikka. No mut hei, mä hyppään tästä saman tien toiseen peliin, laitoin vähän sopimuksia jätkille siellä, mutta ei muuten ihmeellisempiä kuin tästä näin toiseen peliin. Mifarn vastaan Montreal NR1-tiimillä. Ja sen paras jätkä näyttää olevan sellainen herra kuin Gabriel Landeskog. Kyllä sen tosta naamasta tunnistaa. Muut ykkösketjujat, jotka oli Stastny ja Devante Smith-peli oikeesti. Devante, ei kun Berglund, okei. Se oli Berglund. Ekalla minuutilla PM. Joo. Kainalosta pomppii. Ei siinä mitään. Realistiseltahan tuo näyttää, kun ei. Siis... Tää on kyllä nyt tän NR-realistisuus on yllättänyt mut tässä nyt. Sen sijaan Talbot ottaa. Myersin pitkä maila hoitaa. Hei, mitä sä meet siihen makoilee? Kyllä snaippia tulee, kun siihen paikkaa aukee. Pyllisti oikein vatasen snaipin kunniaksi siihen, kun ei mitään. Joo, ole hyvä ja murskaudu. Pompi nyt lisää! Tää nyt ei oo niin, no niin, se oli siis, ei ollutkaan niin itsestäänselvää meininkiä. Joo, Nieto. Nelosketju iskee, vaihtovirheistä huolimatta. YV kuitenkin. Ehkä 5 minuuttia pelattu ja tää peli on jo 3-0. Paljon hyvin erilainen kuin se edellinen. Marlo ottaa tästä nää alusvoitoon. Ja ihan hyvin pääsi siihen keskustaan. Ja no, kiitos tästä. Ei voi muuta oikein sanoa. Otetaan taas vaihtovirheet kentälle. Juu, vois vähän nopeampaa edittiä pistää tästä nyt sitten, koska tää peli lässähti kuin pullataikina. Pullataikina, johon oli laitettu liikaa hiivaa, koska biologia ja elintila ja ravinto ja tuo ympäristön vastus, joka aiheutui siitä hyvästä, että sokeri loppui, joten he joutuivat käyttämään alkoholikäymistä ja yhtäkkiä hiivapopulaatio ei enää kasvanutkaan minkälaisiin mittoihin, kuin ne olivat aikaisemmin pystyneet kasvamaan. Tää on kyllä niinku, tää menee jollekin dänkkireviirille jo pikkuhiljaa. Eikä. Älä sano, et ei ollu junttilämäri, ei ollu. Siis tää Anderson kimpus kilvestä patja läpi. Siis tää Anderson oli niin seula. 6-0 9 laukauksella. Peliaikaa kulunut 7,5 minuuttia. Näkemiin tältä erää. Se oli siinä. Vitosdivarista jatketaan.